äitinkin soihin! Näin, siinä kävi! Hauskaa iltaa! Samoin. Sait sen julkisuutta? Riven johdolla he menivät tosiaan kisoihin. Jes, tehdään täällä vähän tämmöstä pientä lenkkiä sitten. Täällä kun näitä ilotulitteita räjähtelee, niin nehän on sitten ihan jengin itsensä tuomia. Ja siellä soi. Hei, Matti! No niin, morjesta! Moi. Miltä tuntuu, kun Suomi on kisoissa? On tähän siisti tunne olla täällä. Jännittiäkö? Jännittikö? Vähän jännitti, joo. Saanko sanoa terveisiä? Sano. Moikka Järvinen sinne kotikatsomoon. No niin, sinne meni terveiset. Siellä soihdutellaan. Kuvaaja saa mennä pikkasen lähemmäs. Suomi on uusi EM-kisajoukkue. EM-kisajoukkue. Siellä soihdutellaan vähän se. Foreigners are also happy that Finland won. Eh? This is a historical moment. Yeah, it is. Yeah, yeah, definitely a great excuse to party and put the football team T-shirt on the Addis Ababa statue. Definitely. Hyvä Suomi! Siinä kuultiin, nyt on hyvä syy laittaa Haavin Samaralle paita päälle. Se on aivan oikein nytte. Ja kysytäs, täällä on... Suomi on oi suu ihanaa! On meillä sauna, viina ja kirves! Oi Suomi on niin ihanaa! Hei, kenenkäs johdolla me mennään kisoihin? No Riven johdolla! Kertokaa vähän, hei, miltä nyt tuntuu, koska kun Suomi vihdoin pääsi arvokisoihin. No, helvetin moinen unelmien täyttymys. Kyllä, tässä on sanaton. Mikä oli tämän joukkueen vahvuus? Joukkue, isolla jillä. Kuinka paljon jännitti ennen pelin alkua? Kyllä mä olin ihan täys luotto päällä, en mä epäily hetkeäkään. Et jännittänyt? Jännitin totta kai, mutta en epäily. Hyvä. Hei, hauskaa illan jatkoa teille. Siellä on monella ollut sitten, että jännittänyt, mutta luotto on ollut kova. Vittu separi! Suomi! No niin, sit täällä löytyykin sitten haastateltava. Kerrohan nyt, miltä tuntuu, kun Suomi pääsi EM-kisoihin. No suoraan sanoen, tämä futis ei ole ihan mulle mikään hirveän tuttu laji, mutta sitten ajattelin, että on niin siisti fiilis, kun kaikki on täällä yhdessä ja yhteenkuuluvuuden tunne on niinku huikea. Niin tultiin vähän haistelemaan ja ystäväni on Jyväskylästä kotoisin, eikä ole koskaan nähnyt tällaista kultajuhlan tyyppistä juhlaa, niin tultiin vähän kurkkimaan tai pakotin hänet tänne. Eli ensimmäinen kerta? Ensimmäinen kerta. Ja jalkapalloparissa ensimmäinen kerta nimenomaan. No niin. Sitten heti aloitettu tälleen vähän isommalla meiningillä. Kyllä se oli jääkiekkoa pelkästään. Niin. Teillä on tässä kuohuvatkin mukana. Kyllä vaan. Seurasitteko peliä sitten? Minkä verran? No siis alusta loppuun katsottiin. 90 minuuttia. Jännittikö? Vaikka mitä ymmärtänyt, niin olin silleen, nyt huuto kuuluu, eli varmaan hyvin menee. Ja olin silleen, so me, mutta niin, se siitä sitten. No niin, ja nyt on sitten juhlan aika. Kuinka pitkään juhlat jatkuu? Sillä tavalla, että pääsee huomenna freesinä töihin. No niin, huomenna freesinä töihin. Jotkut menee ja jotkut ei ja jotkut jatkaa juhlimista. Hauskaa illan jatkoa! Kiitos samoin. Eikö ne kuulostaa? Tosiaan tänne on tullut tunnelmasta nauttimaan myös niitä, jotka ei välttämättä kaikkein kiihkeimpi urheilufaneja ole. Ja sehän on hauskaa sitten se.
Hey, Patrick.